Kirkkonummen kunta on sitoutunut hiilidioksidipäästöjen pienentämiseen vuoteen 2030 mennessä. Tavoitteena on pudottaa noin 80% hiilidioksidipäästöistä. Maalämpöön siirtyminen auttaa näihin tavoitteisiin pääsemiseen. Tässä kohteessa aikaisempi lämmitysjärjestelmä oli maakaasukattila, joka on ollut tässä tilassa. Maakaasukattila on purettu pois, jonka tilalle on asennettu nytten maalämpöjärjestelmä. Lämpöpumppujärjestelmät asennetaan olemassa oleviin lämmönjakohuoneisiin hyödyntäen olemassa olevaa putkistojärjestelmää. Aikaisempi energian kulutus maakaasujärjestelmällä ja tämän lämpöpumppujärjestelmän mitoitusperusteena oli 150 megawattitunnin kulutus. Uudella maalämpöpumppujärjestelmällä tuleva sähkönkäyttö on noin 50 megawattituntia. Tässä kohteessa on porattu 4 kappaletta 240 metrisiä lämpökaivoja, jotka on hajautettu kiinteistön tontille. Lämpökaivot eivät rajoita tontin käyttöä millään tavalla, josta esimerkkinä on tässä yksi lämpökaivo porattuna kiinteistön parkkipaikalle. 12 asunnon rivitalokohteessa meillä on tässä nyt asennettuna Gemini lämpöpumppu ja sitten meillä on sen lisäksi puskurivaraa ja 500 litraa lämmityksellä ja sitten tuossa toisessa vieressä tilassa 1000 litran käyttöisin varaa ja niillä saadaan varmistettua sitten hyvä toiminta lämmitykselle ja riittävä käyttövesi kaikille asukkaille. Tällä hetkellä täällä kohteessa on lämpöpumppujärjestelmän putkiasennustyöt saatu valmiiksi. Seuraava työvaihe on lämpöpumppujärjestelmän automaatiojärjestelmän asentaminen ja näkyvien putkien eristystyöt. Automaatiojärjestelmä mahdollistaa sen, että tätä lämpöpumppujärjestelmää voidaan valvoa ja säätää etänä internetin yli. Lisäksi tässä järjestelmässä on asuntoihin asennettu huonelämpötilan anturit, joiden avulla lämmitysjärjestelmää voidaan säätää huonelämpötilojen perusteella automaattisesti. Eli perinteistä talonmiehen käyntiä lämmityksen säätöön ei tarvita täällä lämmönjakohuoneessa. Automaatiojärjestelmä mahdollistaa lämpöpumppujärjestelmän ajamisen mahdollisimman taloudellisesti, mitä kautta saadaan minimoitua lämmitysjärjestelmän lämmityskustannukset.